Alcatrazin vankilaa pidettiin Yhdysvaltojen turvallisimpana. Sinne passitettiin istumaan maan vaarallisimmat rikolliset. Lisäksi Alcatrazissa istui vankeja, jotka oli yrittänyt paeta joistakin muista vankiloista aikaisemmin. Tuolloin ajateltiin, että Alcatrazista ei voi paeta ainakaan elävänä. Silti historiansa aikana Alcatrazista tehtiin yhteensä 14 pakoyritystä, joihin osallistui yhteensä 34 vankia. Näistä vangeista kaksi yritti pakoa kahdesti, 7 ammuttiin kuoliaaksi ja 2 hukkui. Lopulta näistä paineista jää jäljelle vain 3 vankia, joidenka kohtalosta me ei tiedetä mitään. Tämä video kertoo näiden vankien uskomattomasta pakomatkasta, jonka ei siis pitänyt olla edes mahdollinen. Moikka, mun nimi on Petteri. Ootko sä kattonut Kylmä rinki -nimistä telkkarisarjaa? Musta toi sarja on yksi parhaimmista, ja kun se tuli 90-luvun lopussa, niin nuori Petteri seurasi sitä todella suurella innolla. Ton jälkeen mä oon kattonut ton sarjan ainakin 2 kertaa. Jotenkin tosta sarjasta mulla tulee mieleen tää Alcatrazin vankilapako. Tästä tän videon aiheesta on tehty myös elokuva nimeltä Pako Alcatrazista. Mun täytyy tunnustaa, että mä en oo tuota pätkää koskaan nähnyt, että ehkä mun pitäisi korjata tää aukko sivistyksessä. Alcatrazia on käytetty inspiraationa monissa muissakin asioissa. Mulle ehkä tunnetuin on World of Warcraft-videopelistä ja sen lisäosasta tunnettu luolasto, jonka nimi oli Alcatraz. Pistetään tähän shouttivia tyypille, joka duunailee aivan äärettömän laadukasta musaa. Tälläkin hetkellä taustalla soiva biisi on hänen käsialaansa. Jos siis oot musiikin tarpeessa, niin tsekkaa kuvauksessa olevat linkit. The Rockiksi kutsuttu karu Alcatrazin vankilasaari kohoaa keskellä San Franciscon lahtea noin 2 kilometrin päässä mantereelta. Saaren pituus on 511 metriä ja leveys 180 metriä. Alcatrazista tehtiin virallisesti liittovaltion vankila vuonna 1934. Ensimmäisen kerran Alcatraz mainitaan espanjalaisen tutkimusmatkailijan Juan Manuel de Aulan toimesta, joka vieraili saarella 1775. Alcatrazin vankilan sellit oli äärettömän pieniä. Niillä oli pituutta 2,7 metriä ja leveyttä ainoastaan 1,5 metriä. Selleihin mahtui sänky, pöytätaso, WC-istuin ja pieni pesuallas. Sellien ovissa oli tietysti kalterit, että vanginvartijat pysty seuraamaan näitä vankeja ja heidän toimintaansa. Lisäksi täällä Alcatrazin saarella sijaitsi vanginvartijoiden ja heidän perheidensä tämmönen asuntola. Alcatraz oli sopiva paikka vaarallisille vangeille, sillä se sijaitsi kaukana mantereesta. Lisäksi saaren ja mantereen välillä kulki erityisen kylmiä ja voimakkaita merivirtoja, jotka tekivät pakoon uimisesta lähes mahdotonta. The Rockissa on istunut tiilenpäitä lukemassa lukuisia kuuluisia gangstereita. Näistä eräs oli Al Capone, joka harjoitti Chicagoon keskittynyttä Yhdysvaltain kieltolain aikaista alkoholin salakuljetusta ja myyntiä ja tienasi näin mittavan omaisuutensa. Alcatrazia pidettiin myös Yhdysvaltojen karuimpana vankilana, eikä kukaan halunnut sinne vapaaehtoisesti. Vangit olivat valmiit tekemään lähes mitä tahansa, että he pääsisivät tuolta saarelta pois. Jollekin elo Alcatrazissa kävi niin tuskaiseksi, että he teki itsemurhan. Vaikka pakoa Alcatrazista pidettiin siis mahdottomana tehtänä, niin se ei silti estänyt vankeja yrittämästä sitä. Eräs joukkio koostui 4 vangista, jotka olivat nimeltään Frank Morris, John ja Clarence Anglin sekä Allen West. Aamulla 12. päivä kesäkuuta 1962 vanginvartija Bartlett oli tavanomaisella kierroksellaan tarkistamassa vankilan selliosasto B:tä, että kaikki vangit oli heränneet. Kun hän saapui vangin numero 1476 sellin eteen, hän huomasi, että vanki, jonka nimi oli John Anglin, ei ollut herännyt, vaan makasi edelleen sängyssä. Bartlett yritti herätellä nukkuvaa vankia, joka ei kuitenkaan reagoinut millään tavalla. Paikalle saapui myös toinen vartija ja yhdessä he yritti herätellä nukkuvaa John Anglinia. Mitään ei kuitenkaan tapahtunut ja niinpä vartija työnsi kätensä sieltä kaltereiden välistä, sillä se kalterit oli tarpeeksi lähellä sitä sänkyä, mikä siellä sellissä oli.
Hän tönäs nukkuvaa John Anglinia ja huomasi kauhukseen, että tämän pää putosi lattialle. Alkujärkytyksen hälvettyä vartijat kuitenkin huomasi, että toi pää ei oikeasti kuulunut vangille, vaan oli tämmöinen keinotekoinen. Pian vartijat ymmärsi, että John Anglin oli karannut sieltä sellistään. Salaman nopeasti vartijat alkoi tarkastaa myös muita osasto B:n sellejä ja huomasi, että 3 vankia oli tipotiessään. John Anglinin lisäksi oli paennut hänen veljensä Clarence Anglin sekä mies nimeltä Frank Morris. Alcatrazissa alkoi karanneiden vankien suuretsinnät. Myös läheinen Angel Islandin saari tutkittiin, mutta karanneista vangeista ei näkynyt merkkiäkään. Pian vankilan henkilökunnalle selvisi se, että alun perin tähän pakoon olisi pitänyt osallistua 4 henkilöä. Heistä 4. vanki nimeltä Alan West ei ollut onnistunut pakenemaan. Pian West kertoi vartijoille, että hän oli itse asiassa toiminut tämän pakoretken tämmöisenä pääarkkitehtinä. Hän oli omien sanojensa mukaan etsinyt jo pitkään tämmöisiä porsaanreikiä Alcatrazin vankilan turvallisuusjärjestelyistä. Hän oli jopa ilmoittautunut vapaaehtoiseksi maalaamaan tämän Alcatrazin vankilan päärakennusta, jotta hän voisi tehdä tätä tutkimustyötään mahdollisimman hyvin. Mahtoi Alan Westia harmittaa, sillä kaikesta suunnittelusta huolimatta juuri hän ei onnistunut pakenemaan. No miten sitten tämä itse pakeneminen tuolta vankilasta suoritettiin? Täytyy näin aluksi todeta, että tuossa pakenemisessa on todella monta tosi kekseliästä ja uskaliasta vaihetta ja täytyy nostaa hattua näille vangeille, kun he ylipäätänsä lähti tuommoiseen yritykseen. On myös mainittava se, että tämä nelikko, jotka tätä pakoa yritti, sai myös merkittävästi apua muilta vangeilta. Tämä apu oli esimerkiksi erilaisten tavaroiden varastamista ja toimittamista. Pakosuunnitelma alkoi muodostua kesällä 1961, kun Alan West sai selville, että selliosaston ja katon välillä on ullakko. Aikaisemmin tuolla ullakolla oli ollut ilmanvaihtokoneita, jotka oli sitten myöhemmin poistettu. No silloin kun nämä ilmanvaihtokoneet oli ollut käytössä, niin oli ihan selvää se, että myös tuonne selliosastolle oli tämmöisiä ilmanvaihtoaukkoja, jotka oli kuitenkin pääosin muurattu umpeen. Pääosin sen takia, sillä selliosasto P:n kohdalla tätä muuraustyötä ei ollut jostain syystä tehty. Westin suunnitelma oli siis se, että näitä ilmastointikanavia pitkin ryömittäisi ensin ullakolle ja sieltä sitten edelleen katolle. No, tää tietysti oli helpommin sanottu kuin tehty. Ensimmäisenä piti ratkaista ongelma, että miten näihin ilmastointikanaviin ylipäätänsä pääsee. West oli onkinut tietoonsa, että sellien takana kulki tämmönen ahdas ja pimeä huoltokuilu, jota oli siis käytetty erilaisissa huoltotöissä. Alcatrazissa sellien pesualtaan alla sellin seinässä oli metalliristikon peittämä ilmanvaihtoaukko, josta oli yhteys tähän huoltokuiluun. Jos siis tämän ristikon aukkoa saataisiin tarpeeksi suurennettua, niin sitä kautta olisi mahdollista päästä tonne ullakolle. Tähän auttoi yksi Alcatrazin vankilasaaren heikkouksista. Nimittäin suolaista merivettä oli käytetty pitkään tuolla vankilassa esimerkiksi WC-istuinten huuhtelemiseen. Aikojen saatossa sitten toi suolainen merivesi oli haurastuttanut tämän vankilan betonirakenteita ja niitä pystyttiin kaivertaa jollain tämmöisellä terävällä esineellä. Kun kaikki edellä mainittu oli tiedossa, pakoa suunnittelevat vangit alkoivat kaivertaan huoltokuilun vievää käytävää leveämmäksi. Alun perin toi ristikolla suljettu aukko oli suurin piirtein kenkälaatikon kokoinen. West laskeskeli, että jos tuota aukkoa suurennettaisiin sen ristikon ulkopuolelta noin 10 cm verran, niin normaali kokoinen ihminen pääsisi siitä pakenemaan. Syksyllä 1961 tämä nelikko oli varastanut vankilan ruokalasta tarpeeksi lusikoita ja varsinainen kaivuutyö alkoi. Näitä lusikoita oli myös hieman modattu kaivuutyön helpottamiseksi. Niitä oli teroitettu betonilattiaa vasten hankaamalla. Itse kaivuutyölle järjestyi sopiva aika joka päivä. Vangeille nimittäin annettiin päivittäin 1 tunti aikaa kuunnella musiikkia. Niinpä kun rock'n'roll pauhastin, kukaan ei huomannut mitään erikoisia ääniä, mikä tästä lusikalla kaivertamisesta tuli. Homma vaati tietysti aikaa lukuisia iltoja ja aina sen tunnin rockisession jälkeen ne jäljet piti peittää.
Tämä hoitui betonista, saippuasta ja kostutetusta WC-paperista valmistetulla valeseinällä. Koko komoden kruunas maali, jonka tämä West oli onnistunut nyysiin jostain. Valeseinä koki myös tämmöistä tuotekehitystä ajan saatossa. John Anglin on nimittäin keksinyt valmistaa valeristikon savukelaatikosta ja rengaskansiosta. Tämä uusi modattu valeseinä saatiin paikoille muutamissa sekunneissa. Aikaa tämän käytävän leventämiseen niillä lusikoilla kului enemmän kuin aluksi ajateltiin. Lopulta huhtikuussa 1962 John Anglin sai tämän aukon tarpeeksi suureksi, että hän mahtui ryömiin sinne huoltokuiluun. Hänen onnistui myös kiivetä putkia pitkin sinne ullakolle ja palata takaisin selliinsä siten, että kukaan ei huomannut. Muutamien päivien päästä myös Clarence Anglin sekä Frank Morris onnistui saamaan aukkonsa tarpeeksi suuriksi ja onnistui poistumaan selleistään. Tästä alkoi pakomatkan seuraava vaihe. Anglinin veljekset sekä Frank Morris pystytti ullakolle kunnon nyrkkipajan, jossa heidän oli tarkoitus valmistaa esimerkiksi paossa käytetty lautta sekä jo aikaisemmin tällä videolla mainitut tekopäät. Päiden valmistaminen oli Anglinien veljesten vastuulla. He sekoitti pesualtaassa betoniseinästä kaavittua laastia, pesuainetta sekä liimaa. Tästä saatiin aikaiseksi tämmönen massa, jota sitten vielä vähän hieno säädettiin lehtien sivuilla, jotka oli varastettu tuolta vankilan kirjastosta. Viimeistelyn nämä päät sai vankilan taidepajassa, jossa niistä tehtiin mahdollisimman realistisen näköisiä. Viimeistelyn kuului myös hiusten kiinnittäminen ja nämä hiukset oli pöllitty vankilan parturista. Alan West oli tässä vaiheessa ainoa, joka ei ollut onnistunut tekemään siitä pakoaukosta tarpeeksi suurta. Hänellä oli ehkä muita asioita mielessä, sillä hänellä oli eräs erittäin merkittävä tehtävä tämän paon onnistumisen kannalta. Hänen nimittäin onnistui puhua itsensä maalaustehtäviin tonne ullakolle. Vartijat ei selkeästi uskonut hänen pakomahdollisuuksiin, sillä hänen annettiin työskennellä siellä ullakolla yksin. Maalaustöiden lomassa Westillä oli myös aikaa irrottaa tuuletuskanavan putkea. Westillä oli myös aika nerokas idea siihen, miten hän ei jäisi kiinnoista toimistaan siellä ullakolla. Hän nimittäin lakasi likaa noista tuuletusaukoista sinne selliosaston lattialle ja tämän jälkeen ehdotti vangin vartijalle, että mitä jos noi tuuletusaukot peitettäisi huovilla ja peitoilla ja näin sitä likaa ei tulisi. No näin toimittiin ja tämän jälkeen tuolla joukkiolla oli mahdollisuus työskennellä kenenkään huomaamatta öisin siellä ullakolla. Tätä tietysti edesauttoi myös se tosiseikka, että muut vangit oli tietoisia heidän touhuistaan. Ei siis ollut pelkoa siitä, että joku tietämätön ilmi antaisi heidät. Pakovalmistelut eteni nopeasti siihen asti, että Morris ja John Anglin huomasivat, että katolle johtavassa putkessa oli estenä kahdet kalterit ja niiden takana betoniin pultattu teräsristikko. Kalterit onnistuttiin purkaan kolmessa yössä, mutta ristikko oli huomattavasti haastavampi tapaus. Aluksi Morris yritti irrottaa näitä pultteja hiusten leikkuukoneella. Tämä ei kuitenkaan tuottanut tulosta. West tuli kuitenkin jälleen apuun ja varasti pölyn imurin moottorin, josta sitten tehtiin tämmönen porakone. Tämän porakoneen ja siihen kiinnitetyn taltan avulla Morris raaputti pulteista ruostetta, jotta hänen valmistamansa sahan terät mahtuisivat ristikon aukkoihin. Tässä vaiheessa vankilan johto alkoi huolestua näistä tuuletuskanavien edessä olevista huovista ja peitosta. Ajateltiin, että kyseessä olisi paloturvallisuusriski. Myöskään pakolautan valmistaminen ei onnistunut ensimmäisellä yrittämällä. Lautan arkkitehtineen rakentajana toiminut John Anglin joutui hylkäämään sadetakeista valmistetun ponttoonin, joka osoittautui aivan liian pieneksi. Lisäksi tähän alkuperäiseen lauttaversioon oli suunniteltu puinen venttiili, joka kuitenkin osoittautui toimimattomaksi. Uusi lautta pitikin nyt sitten valmistaa pikapikaan. Samalla myös puuventtiili korvattiin tämmöisellä kumisella venttiilillä. No nyt varmaan moni miettii, että miten ihmeessä nämä kaikki tavarat tonne ullakolle pääty. Tässä merkittävässä osassa oli nämä kaikki muut vangit, jotka sitten varasti erilaisia tarvikkeita ja antoi nämä sitten näille pakeneville vangeille. Lopulta 11. päivä kesäkuuta 1962 puolikymmenen aikaan illalla kaikki oli valmista. Valepäät asteltiin tyynyille ja Anglinin veljekset sekä Morris lähti sinne ullakolle. He jäi odottamaan Westiä, jota ei kuitenkaan kuulunut. Tähän oli syynä se, että West oli ajatellut, että tätä aukkoa ei tarvitsisi kaivertaa niin suureksi,
Hänellä oli semmoinen visio, että samalla kun hän pakeni sitä, hän potkisi tämän aukon isommaksi. Tämä ei kuitenkaan onnistu. Anglinit ja Morris ei tietenkään voinut jäädä loputtomasti odottaa Westiä ja päätyikin pian siihen ratkaisuun, että he jättäisi sinne ullakolle nämä Westin pakomatkaan varatut tavarat ja jatkaisi itse pakoa eteenpäin. Kolmikko ryömi katolla ja laskeutui vankilan päädyssä olevia ilmastointitikkaita pitkin maahan. Vapauden edessä oli vielä piikkilanka-aita, joka kuitenkin onnistuttiin ylittämään. Tuona iltana merivirrat ei ollut kauhean voimakkaita ja pian tämä kolmikko häviskin tummaan yöhön. No, näitä karkureita ruvettiin tietysti välittömästi etsimään. Pian löytyykin vankien käyttämä mela ja pari viikon päästä rantaan huuhtoutui pelastusliivi ja palasia tästä pakolautasta. Tän lisäksi löydettiin muovipussi, jossa oli valokuvia Anglinien perheestä. Anglinien veljeksiä tai Morrisia ei ole löydetty vielä tähänkään päivään mennessä ja he on edelleen etsintäkuulutettuja. Monet on sitä mieltä, että nämä karkurit olisi ajautunut avomerelle ja hukkunut siellä, mutta kenelläkään ei ole varmaa tietoa. Mitä sä luulet, selvisikö tää kolmikko elossa tästä hurjasta ja aika kekseliäästä pakomatkasta? Kiitos, että katsoit videon. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!